Dodissa pitää morjaa, nyt pelataan Professor Layton Lost Future taas eteenpäin ja tehdään tähän toinen jakso vielä tälle päivälle. Ja nyt mulla on järkyttävän määrä kaikki ohjelmia tässä päällä ja lopputuloksena on se, että kuka meillä on täällä? Kuka meillä on täällä? Professor Layton himself. No okei, okay, ei ole. Joo, moro. Sirento täällä. Ja miksi mä kuulostan ulkomaalaiselta? Mä en tiedä. Ihan perusmeininki. Mut jotenkin siis Silent on täällä ja nyt lähdetään kokeilemaan, että saadaan myö vettyä Leittonin tuplaselostukselle. Toivotaan, joo, tästä tulee hyvin jäätävä. Mut nyt meidän pitää lähteä tonne rannalle päin, niin kuin viime jaksossa todettiinkin. Ja etkö sä ollut vähän... Toi pusle... Toi tyyppi, joka tossa on siinä portti edes, niin sen pusle on ärsyttävä. Mä siis... Se on se me kellopusle, et niinku joo 20... Et tyypillä on niinku... Et toinen tyyppi luulee, että hänellä on niinku kello 5 minuuttia ajoissa ja se onkin itseasiassa 5 minuuttia myöhässä ja... Se toisella just päinvastoin ja sellaista. Ai mä en oo niin. Miten vielä ainakaan tässä ratkaissu sitä. Joo. Tosiaan joku ihme tiede jäävä puhutaan sille. Tää yhdessä vaiheessa... Tää on just yksi niistä kaverista, jotka oli kastellut housut ja lähti juokseen karkuun. Niin muuten olikin. Anteeksi. Nyt taas luulee taas, että tää on tää pahis Leittoni. Ja yrittää lähteä menemään. Mut ei taida onnistua. Oma haltuun. Kun Leiton pistää semmosen kauhean niinku ihmismuuriin siihen, et... Nyt ei se näkee yritti käyttää vaan Floraa syöttiin. Niin, sä nyt se lähtenyt mihinkään. Niin sä ajattelit, että if you stay here, you can tap this. Okay. I didn't mean it like that. The tap Flora to continue. Niin. Tap Flora to get a hint coin. Nyt siinä aina välillä luki. Niinku, jos niinku rämpytti esimerkiksi tätä lautakasaa, sehän meni rikki, että don't tap that too hard, ja Leiton sanoi niinku lukelle tätä tällaista. Niin. Oliko, että mitä käy? Eli siinä on ne rappuset, mihin meidän pitikin mennä. Ja mutta kun alas tuossa on toi hirveä pelimies. Siinä on taas toi pelimies. Joo, ja jätetään pelimies rauhaa. Paitsi, että se ei varmaan halua jättää meitä rauhaa. Et, missä hän on? Okei, toi tuosta pusikosta löytyy hintkoin. Okei. Vielä yksi hintkoin jostain. Oh, en jaksa etsiä. Mennään eteenpäin. Selvä. Kaksi riittää tähän. Ja siinä näkyy joki, ja se näyttää ihan helvetin saastuneelta. Joo. No toi Lontoo näyttää muutenkin vähän saastuneelta, että ei sen puoleen. No ei, niin ei oo eka asia. Mitäs sieltä löytyy? Mikä toi on? No. Kuulemma pupu on pelottavan näköinen, se voi hyökätä kimppuun. Joo. Well, you've always had away with animals, even those who are more. Koska Luke on tollanen turri, niin se niin saa hoitaa homman. Niin. You see if you can't befriend the little fellow. Befriend him? Luke, you're a woodland critter yourself. I guess I can give it a shot, hit ottaa vaan kun aseja. Metsästää se. Niin, tai sit ottaa kun shoti. Oho, katsiin. What do you want? Hello, I hope you're enjoying this lovely day. Would you mind if we pass through here? Yeah. You humans are so full of yourself. Always acting like you own a place. But this is my turf. Take one more step and I'll rearrange you the knee. Sorry, Mr. Rabbit. I didn't mean to. Eikö tää näkee joku vähän kovemman luokan pupu? Kyllä. Mr. Rabbit? Please. What storybook you get that from? The name's subject free, okay? Se on muuta aika jäätävä aksentti. Niin on. Stupid ideas about us being friends. Just because you know joku redneckki aksentti. No niin.
joku käski sanoo Subject 3, niin silti piti olla niinku Mr. Subject 3. No niin. Eli tänne ei oo mitään asiaa. Se syvässä niinku toi jännis lupas, että so piss off, wanker! It laittaa näin nippu. Niin. Noniin, nyt alkaa taas vaikuttaa ihan Leiton ykkösen, jotka nyt pitää taas tehdä puzzle, et pääsee eteenpäin. No niin. No niin, eli mitäs täältä löytyy? An uncommonly clever rabbit has imposed some rather strange rules upon its movement. It can jump 70 centimeters forward, but after every jump forward, it must jump 30 meters... Ei, se vittu nähdä senttejä, kentäs metriä, joo. In the direction of its tail, joo, 70 metriä eteenpäin, joo, kyllä. If this rabbit needs to travel 10 meters in a straight line, what is the lowest number of jumps in which it could cover the distance? Eikä se menee ekaan teille... tulee vähän eteenpäin, sit se kääntyy ja hyppää tulee sivuttaen. Niin, ton kuvan mukaan. Niin. Mut siis, niin. Mulla nyt tän niin. On mitään muistikuvaa tästä, muista tätä. No okei, haluatko sä, että mä... Selität tää meille. No oikea ratkaisu on 20 hyppyä. Joo. Ja se perustuu sillä, koska aluksi voisi niinku ajatella sä, että okei, että se hyppää niinku 70 senttiä eteenpäin. Ja sit se hyppää 30 senttiä taaksepäin, koska sen häntä osoittaa siihen suuntaan, tai sinne niinku taaksepäin. Ne. Mutta, koska toi vähän niinku vihjaisi toi kuva, että se pystyy niinku kääntymään tossa, niinku tollattiin esimerkiksi viistoon, niin jos toi jänis hyppää, tekee tollasen niinku 180 asteen... Niin sit hyppää 30 senttiä tai niinku periaatteessa eteenpäin. Jep, niin siinä tulee sit niinku 100 senttiä, eikä 1 metri. Ei, mutta eikö siinä tapauksessa hän tarvii vaan 10 hyppyä? Siis mäkin ajattelin aluksi niin, mutta koska toi takaperihyppy lasketaan 9 hyppyksi. Okei, no siinä tapauksessa on 20. Katsotaan mitä. Joo. Leiton pitäis kautta lukee vai kumpi se nyt onkaan ratkaisemassa, minä nyt tykkään siitä ideasta. This one's as good as solved. No niin. Siinä oli pesähymy! No joo. Correct! Et sinä käy hyppää penkille. Joo. Hirveä boss. Joo. Like a boss. Ehkä nyt me ollaan niinku parempia kuin normaalit ihmiset, kun me osattiin ratkaista toi. 20 pikkulat sipun. Se oli niinku aika paha. Viime jaksosta oli ratkaistu paljon kovempia. Ei! Separated from our parents at an early age. When I was little, I was a cockney orphan. Ja nyt tulee niinku tiukka tarina. Nyt tässä kohtaa pitäis murtua. Niin kyllä. Teekö kyllä mä lopetin tän pelaamisen 10 minuutiksi, kun mä näin tän ja sit mä rupesin itkeä. Et kävis viemäs tän GameStopi. Joo. Tästä pääsekin 10 minuutissa. Mitä? Sitten peli. Tästä... Niin. Mitä sanoit? Niin sanoitko sä, et käy viemässä sitten GameStopiin tai jotain? Niinku ei pystynyt enää pelaa. Niin. Sit sä ajattelet, että mä haluun rahat tuplaa takas, kun tää ohjattu mun tosi paljon mieli paha. Ja mä luulen, että tästä tulee hyvä mieli, mut mulle tuli paha mieli. Joo. Ja nyt jos käytetään yhtään logiikkaa, että on Subject 3, niin millä logiikalla siellä ei olisi ollut ykköstä ja kakkosta? Että tää tuli niinku Sherlock? Niin, sit kun epic twist! Niin, incorrect! Niin. Hold it! Muuten, mulla tuli vaan ihan randomisti mieleen, kun mä niinkun... silloin kun mä pelasin tän kohtauksen läpi, niin... Tuli saatte mieleen, että onko se sit niin, että vain Luke niinkun ymmärtää, mitä toi... Niinku jänis puhuu. Mä ainakin ja veikkaan, että se on niin. Sen takia se Leiton ei tosiaan niinku vastaamassa mitään. Niin. Ja sit kun Luke muutenkin selittää, mitä tuolla jänis on just selittänyt. Eli tää on joku ihan älytön eläimien sekaantuja.
Niin. Look, you're a little furry. I know, professor! Se oli siinä Last Spectreissäkin, niin sinäkään ei selitetty, miten se on, niin kuin osaa puhua niille, mutta se osaa siinäkin jo. Se vaan niin kuin opisi osannut aina. Niin. Luke, I'm afraid you're a freak of nature. I know, professor! Tuli my mommy says I'm special! Ja tossa viime jaksossa, kun kävin siellä meidän siellä talossa, missä oli eläinhäkkejä, niin to, se onkin ton koko viime jakson otsikko. Et kun se sanoi, että se, no, se mummo, joka siellä oli, että tänne voi tuoda eläimiä niinku parittelemaan, kuten sinut ja tuon papukaijan. Niin se tarkoitti, että Luke on eläin. No, kyllä se vähän on. Mut siis niinku, sit se oikein lukee niinku, et sanon, et mitä oikein tarkoitit, vaan se niinku, et you said it! Tää joku tollaan, on niinku, mitähän tämä nyt on? Hei muuten, mä ihan random juttu, kun mä laitan tätä niinku Skype-juttua isommaks, kun mä laitan itelle fullscreenin, niin mä näen paljon paremmin nyt tän. Ah hyvä, noniin. Et mä näen jopa lukee noi tekstit tosta. Oho. Aika paha. Kyllä. Pitää varmaan lopettaa. Aika toimi niin hyvin. Okei, tää jakso on loppu tähän, et... Jo, tää alkoi toimia sen verran hyvin, et lopeta. Joo. Missään täällä on hintkoineen? Niin, et nyt kun me ollaan tässä niinku tekniikan huipulla, niinku varmaan lopettaa, kun menee perseelle. Joo, nyt niinku ei lähetä enää alamäkeen. Ei pettymyksiä. Täällä ei ollenkaan hintkoineen. Mitä vittua? Mihin me pitää mennä? Aina tonne oikealle. Tuolla on toi Jep. ravintola. Se on muuten aika random, kun niinku, toi Flora on aika sijasti, mihin mä oon tuolla peliä vetänyt läpi, niin se on ollut ihan hyödyttävä. Se on ratkonut yhden pusleja siinä se. Jep, siis se on ratkaissut just joku yhden tai kaksi. Ja sit se ei niinku oo missään tekemisissä mukaan. Sen olisi haluttu jättää silloin tekemään niitä leipiä sen jälkeen sinne hotellille. Hei, täällä on vissi hitten pusle. Joo, siellä on hitten pusle. Älä näyttele tää. A hidden puzzle. Hei, se on Luke. Mitä? Se on Luke. Luke! A hidden puzzle! Professor! Ei siinä ollutkaan kuin yksi lause. Mä olin varma, että Leitton olisi sanonut jotain terävää siihen väliin vielä. Ei hitto, mä en oo itse saanut tehtyä tota. No mut, luepa se tää. Noniin. Siis tää, okei. Okay. These four cards, 0, 1, 2, and 6, can be used as display, used to display different times of day. Of the day, vittu mä osaan lukea taas. As seen in the example, 0216, using the a 24-hour clock, how many different times can be displayed by rearranging the four cards? You must use all four cards to display each time. The cards can't be overlapped. Ja tässä on ihan varmasti se, että ton kutosen kun kääntää, niin sit siitä tulee ysi ja sit tähän tulee taas sen saatanas lisäavulkuja. No niin. Sit mä veikkasin kans yhdessä kohtaa, että jos kääntää tuon kakkoseen ympäri, niin voiko siis tulla niinku 7 teknisesti? Mut ei. Niin periaatteessa kaunokirjoitukseen se voisi olla. Niin. Sit siinä on tommoinen hieno koukku vaan tuolla. Niin se on semmoinen häntä. Ruvetaanko me laskee näitä vai mistähän me nyt saatais tuo vastaus? Nyt tää mä en muistaakseni itekään ratkaissut tätä. No, ollaanko nyt cheatereit ja mä etitään? Remember kids, when you want things to be done correctly, look them up from Google. Okei, palataan asiaan aivan kohta. Joo. Noniin, pitkän pohdinnan jälkeen olemme tulleet siihen lopputulokseen, että se on 20, niin kuin se toinenkin vasta. Niin kuin itse asiassa toinenkin puhuttiin tässä jaksossa. Kyllä. Dun, dun, dun. There must be a connection! I
Correct. It, remember, Luke, when things get trouble, use the FAQs. It would, when things get serious, use game facts. When things get serious, use a game genie. Cool. Stick a fork in this puzzle, mitä? Eli iske haarukka tähän, se on valmis. Joo. Niin. Ui! Mitä epic afro guy. No mä muistin jotenkin, että täällä olisi tullut toi katskenen. Mutta ei tullut. Ei tullut. Onks toi viruskolikko? Ei epic. Puhuta afro guylle. Afro guy. Oh no niin. Ninja bartender. Gentlemen, miss. Herrasväki. Niin, herrasväki. Onks toi Savolan vakkoja? No, voihan se olla savolainen vakkoja. Onks toi mustat silmät vai onks toi niinku... Aurinkolasit on vähän jäätävät. Missä mitään sankkoja tai tollasia? Siis näkyy tos ihan tolla minimaali kuin yhden pikselin sankka. Aatte jos on silmät. Niin. Kuinka kovaa pitää lyödä säkeelle, että tulee tollaset silmät? No niin. Tai sit se on niinku kirjaimellisesti baarikärpäne. Et se niinku... Et mä rakastan tota, et Leitha niinku pitää tuolla sormeet ootti pystyssä, et niinku... Yep. And now he's here to fuck us! Ja sitten toi... Mikä nyt... Vasemman käden ranne on ihan veltto. Jep. Ok, ei helvetti, näit mä en osaa taas yhtään, jos näet pitää ruveta pyörittelemään näistä jotain kuutioita. Mä en osaa ajatella niin. Jos mä muistan oikein, muutat vaan ton, ton kutosen nollaks, elikkä ympyröissä kutonen. Ai niin, et, mikä tässä on, niinku ideana, mitä se pitää tehdä? Siis, kun on tollanen niinku kalenterisysteemi, jollakin... Joku kalenterikuutio näköjään. Joo, tämmönen kalenterikuutio. Ja sit sen on niinku tapahtunut semmonen niinku, sen printtaamisessa on tapahtunut niinku virhe, tai tollatti. Niin sit toi tyyppi niinku tarvitsee apua siinä, että missä se virhe on niinku tapahtunut. Ja tos tarvitaan just niinku, että et yksi pitää muut pollaksi. Niinku, tai, niin. Joo. Yksi noista pitää muuttaa nollaksi, ja se on toi, niinku, ja se on just toi kutonen, joka me laitettiin, mutta koska niin, miten se voi siinä olisi mitään järkeä, että tuohon toiseen nappaan laitettaisiin toinen nolla. Ei, mutta että missä täällä, jos kerran tuo vaihdetaan nollaksi, niin miten tänne saa kesäkuun? Ei, kun siis, noi on vaan niinku, siis päivämäärät. Ai jaa, niinku, ei oo no mitenkään, niin. Tai niinku päivä, kuinka olisi päivä nyt on tai jotain. Joo, joo. Tosta noin. Mä luulen, että ne oli niinku kuukausia. 1700 pikaratsiin, no niin. Hitto, kun mä muistan yhtään, että paljon piti olla, että sai unlockattu ne kaikki ne extra jutut. Mä muistan pelkästään sen, että omasta mielestä mä vedin tän pelin hyvin. Että sen jälkeen mä en saanut yhtään niitä extra juttuja, kun mä menin katsomaan, että mulla oli liian vähän niitä kolikoita. Hmm. Mitä muuten pikaratsit edes on? Niinku siis, mitä ne on niinku konkreettisesti? Siis, kai ne on jotain valuuttaa olevina. No, niin. Mitä sit hintcoinit veikkaan. On? Ne on rahoja. No, ne on jotain turhirahoja. Niin, just niin. Ja näköjään toi Future Layton on kauhean spy, koska hän pukeutuu valeasuihin, joista hänet pystyy tunnistamaan ihan selvästi, kuten, ja tästä tulee hämärästi mieleen tuon Curious Villagein eräs pikku Flora, joka yritti naamioida itsensä, mutta epäonnistui totaalisesti, koska hän ei tajua asioita, koska hän on täysin hyödytön hahmo näissä tulevissa peleissä. Ei, mutta kertooks tää jäbä siis, että se naamioituu huonosti vai naamioituu hyvin? Siis toi jäbä selittää sitä, että se Future Layton on niinku naamioitunut, tai että se naamioituu niinku, saatti joka kerta eri tavalla, mutta se tunnistaa aina, koska sillä on aina se sama hattu päällä. Eli se on niinku ihan vitu turhaa toimintaa. No niin! Niinku mikähän niinku tässä on tässä niinku järki?
paitsi että se on niin siinä tapauksessa kyllä on Future Layton, koska se ei suostu ikinä tota hattua pois. No niin. Et mä tykkään tosta lukee ilmeisesti, vaan se, että WOOOOO! I didn't understand the bloody thing! Nyt se on vaan koko ajan tolleen. What an epic twist! The Future Layton wears a hat! Nyt on ta-taa! Sitten semmonen epic zoom. Mitä helvettiä toi tekee? Toi humppaa tot ikkunaa toi Bartoni tuo. Ilmeisesti. Heipä hei konstaapeli, tää on varmaan ihan niinku kamois käänny vetää vähän pari roundia tuolla ravintolassa. Itse asiassa himoitsee päästä vetää sinne ravintolaan, kun snäkki se jotain hemmetin hyytelöä. Sitten se oli, I would fancy some jelly! Wobbly jelly! Joo, wobbly jelly, cause my eye! Niin. Oho, leittokin on hirveen badass, et se ei kerro. Kun toi luistaa virkatehtävistä. Oota pikku hetki. Noni, tuli pieni paussi, mutta nyt heipä hei ihmiset! Joo. Tynnetään toi hemmetin rekordersysteemi tänne alas. Noin, ja omat jatkuu ja lähetään seuraavaksi teiltä pois. Niin. Noin. Niinku niinkin. Ja siinä on herra, herra subjekti 3. Kyllä, ja siitä ei välitetä enää ja jatketaan matkaa. Ja ne jotka teistä ihmettelee, mitä sit tuolla... Ei helvetti toi. Niin. Ei. Niin, se et mitä siellä... Siellä niinku laiturin päässä sit oli, kun siinä pystyi menee niinku eteenkin päin. Sit ettei niinku siinä jäniksen kohdalla, niin pystyi menee eteenkin päin. Muni, siellä on joku ihmeen paikka, josta kun sinne menee, niin sit Layton on vaan, I feel like we have to come here later. Tyyli. Okay, niin, elikkä siellä on sellainen paikka, mihin tullaan myöhemmin. Ta-ta-ta! Et Luke on niinku rage fiiliksis. Sytä helvettä jätee täällä. Niin. Tää on hirveä awesome face. Niin. Sanot vain noita asioita, sillä haluat suojella minua, voi kuinka herttaista. Sit Luke vaan, voi vittu! It fuck a kick! Oh, Luke. You're so cute! I'm not flustered or cute! I want fish and chips! It's just no my darling! I can't let you do that between the fish and me! Joo. Se menee joku hei... The boss! Noniin. Eli nyt menee joku vähän kovempi jätkä siellä. Niin. Ja saattaa mennä muuten se pupu. Eikö se ollu aika jää pomoja? Joo, on se aika boss. He hops around like a boss. You can stop calling me weird names. Oh, Fluke! I love you with the fences! Ei näin. No niin. Ja nyt alkaa vissi uusi chapteri. Joo. Ei hit. No niin. Mutta yks randomi... Niin. Oi siinä on! Niin, tuli vaan mieleen, että nehän kaikki pelit, Layton pelit, ne on flashbackkejä. Mitä? Kun aina siinä pelin alussa on niinku just, että esimerkiksi, to my dear friend Rampe. Niin Luke kirjoittaa tai kirjettä siinä tyyliin sulle. Niin tää on niinku, mistä se kirjoittaa. Joo. Onko? Mä nimittäin eniten muistaa, että niissä... Niin kun mun mielestä siis on sellaista, että... Tässähän oli se, että nää kaikki pelit aina alkaa niinku sellaista, että niinku... Että tyyli just jotain, että niinku... Niinku, että... To my dear friend, Silent. Ja blah blah blah. You would never guess what happened and here's the story. Ja sit tyyli jotain, että... Sit kerrotaan, että sitten peli alkaa. No mä varmaan itse sit muista väärin. En mä ite muista tollasta. Sitten mulla on pakko tarkastaa, että rekordasko tää vielä, kyllähän se rekordasko. Ei helvetti, se on puzzle.
Ja nyt meidän pitää mennä tonne, tuohon taas tää kaveri, joka ei päästä meitä. Back again, I see. Mitä? Suvaro. Siis tehdään pusle vai? Vai mikähän? Suvaro, mä en näyttele ton toisen. Okei. Okay. Okay. Yes, we heard that Mr. Layton had returned. Ei kun, sä oot leittomaan ton toinen jäbä. Then I assume you'll be letting us through. That is not incorrect. I have no objections! Well, that's not entirely true. There is one minor issue left. When the boss got back, he ordered me to not let anyone through unless they solve this puzzle. No niin. On se, joo, ei vittu. Ja on se future late. Ei vittu, mun kesti tosiaan sairaan kauan. No one has ever triumphed over the impossible gate. No joo, no jos on tollan nimi, niin ei varmaan.